esille. No niin, nyt nappaa. Vavan kärki on vähän mutkilla. Annapa vaihte vapaalle. Aletaan seuraamaan. Jarru on kiristetty, onko? Juu. Hyvin hurisee. Nyt se karkasi. Kuules vittu varmaan. Siellä se taitaa jossakin olla. Tim. Nosta vaan kärki ylös. Ettei Oskara. Eikö se tunnu? On joku paino. Se voi olla, että se tulee sinne vähän matkaa mukana ja sitten se Kyllä se siellä on. Ei oo varmaan oikein iso. Hän on laiskas noi hän. Tuommoinen mitätön mulikka. Oisko 3 kiloa? Oisko 3 Joo, kyllä. No niin. Mitä Riku? Mitä? Miltä näyttää? Tällainen pikkunen matoha tämä. Ei tämä. Eihän tämä paina edes. Painaako tuo edes sormella? Kyllä se tulee. 2,5 kiloa, 3 kiloa sillä on sitä painoa. Kyllä mä sen osapuille arvioida. Minä puhuinkin helvetin isosta kaljasta. Niin, se oli semmonen tosi iso. Se on. Professori erehtyy. Professori, hyvä. Lämpösen vei aikana pinnalta otti näin yöllä. Ja Iltayöstä. lentosta maissa. Niin. Ei me tuohon Atranta käytetä. Mä nappaan sitä niskasta kiinni. Se on jo aikaa väsynyt. Hän on väsynyt. Vielä se tekee se yhden teppuran tuossa. Pakko se vavan kärki tänne päin. Mä koitan keskittyä 2 asiaan yhtä aikaa. Kunhan ei lumpsaa tämän... Putoaa vielä puheen. Jospa ei. Tosta mä ruukaan yleensä tosta... No vittu kun se on väärinpäin tämä kala. Näin se nousee kala. Paljain käsin. Jumalauta. Se pitää loitsut laulaa ensin ja loitsut semmoset hiljaiset loitsut niistä. Vaikenee. Pim. Meillä on kalamiehiä ja Riku on kanssa. Se on Riku ja kala. Ja kala ja Riku. Ja virveli ja härveli. Ja tämmönen jötikkä tässä. Pitkästi on haukea. No niin, päästämme tämän ja otamme lisää. No niin.